Tämä puhe on jatkoa niille kahdelle puheelle, mitä mä oon pitänyt täällä aikaisemmin. Ensimmäinen oli tuo seurakunnan ylösotto. Ja toinen oli viime kerralla tämä Jeesus on tie. Ja nyt tämä Kristuksen tuomioistuin on jatko sille, tälle kahdelle aikaisemmalle. Haluan puhua Kristuksen tuomioistuimeesta sen tähden, että mä itse ainakaan en koskaan kuullut sanaa siitä. Ja sitten myöskin on se, että Jumalan henki on mua itseni puutellut tästä aiheesta tosi paljon viime aikoina. Sen tähden, että me elämme ajakautta, jossa me tulemme näkemään tämän Kristuksen tuomioistuimen laskeutuvan maan päälle. Näin minä uskon ja näin mulle on puhuttu. Ja mä haluan näyttää teille myöskin sanasta, että tämä on totta. Kiitos Jeesus. Ja Martti seuraava. 2. Korinttolaiskirja 5:10 kertoo meille Kristuksen tuomioistuimesta, sillä kaikkien pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän ruumiissa ollessaan on tehnyt, joko hyvää tai pahaa. Ystävät, tämä on uskovien tuomioistuin. Tämä ei ole viimeinen tuomioistuin. Viimeinen tuomio, sinne nousee kaikki ihmiset sitten tuotvuotisen valtakunnan jälkeen. Tämä on uskovien tuomioistuin. Ja kun lukee tarkasti tämän kohdan, sillä kaikkien meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin, nyt puhutaan uskovista, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän on ruumiissa ollessaan tehnyt, joko hyvää tai pahaa. Ja nyt puhutaan tilanteesta, jossa ihminen, mä puhun nyt ensin tilanteesta, jossa ihminen kuolee. Ja kuoleman jälkeen siirtyy kohtaamaan Kristuksen tuomioistuimen. Ja monet ei ajattele sitä ja ajattelee tässä, että kun ihminen kuolee, uskova kuolee, niin kaikki se, mitä hän on tehnyt täällä maan päällä, tämä liha, väärät ajatukset, väärät motiivit, väärät asenteet, ne jää heti tänne ja sitten siirrytään toiselle puolelle eikä mitään käsitellä. Mutta Raamattu kertoo ihan toista meille. Tässä sanotaan näin, että kaikkien meidän uskovien pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen, että kukin saisi sen mukaan, kuin hän on ruumiissa ollessaan tehnyt joko hyvää tai pahaa. Eli jos uskova ihminen on kuolee synneissään ja käsittelemättä, hän ei ole käsitellyt näitä syntejä, hän on elänyt vilpissä, hän on huijannut, hän on puhunut pahaa, hän kuolee katkeruudessa, niin hän menee Kristuksen tuomioistuimen tuleen se, ja vie sen katkeruuden mukanaan, vie sen vilpin mukanaan sinne ja joutuu sinne puhdistavaan tuleen. Ja nyt koko ajan puhutaan uudesti syntyneistä ihmisistä, uskovista. Ja sen tähden kysymys on, ystävät, syyn ja seurauksen lain toteutumisesta kuoleman jälkeen. Moni ajattelee, että ei se koske enää meitä, että meillähän on avattu tie kaikkein pyhimpään ja uuteen Jerusalemiin ja me mennään sinne ja kaikki jää tänne. Ja monet ajattelee sillä tavalla, että niin kuin minäkin tiedän ja tekin tiedätte uskovia ihmisiä, jotka on kuollut synneissä, uskovia, jotka on tehnyt itsemurhan. Ja monet tuomitsee tämmöiset ihmiset suoraan kadotukseen, että ne meni saman tien helvettiin. Hetkinen, ihminen, joka on uudesti syntynyt, hän on Jumalan lapsi. Hän on Jumalan lapsi. Ja jos hän kuolee synneissään, hän on edelleen Jumalan lapsi, mutta hänen lihansa on vielä hallinnut häntä ja synnitottumukset, ja hän joutuu puhdistamaan tuleen. Jotkut puhdistuu elämänsä aikana, mutta jos ei ole puhdistunut elämänsä aikana, entä jos kuolin vuoteellaan tulee uskoon? Eihän hän tämmöinen ihminen ole, hän on uudesti syntynyt, hän on saanut uuden sisäisen luonnon, joka on vanhurskas, joka on puhdas ja joka on pyhä, mutta hänellä on edelleen lihan mieli, eikö olekin? Eihän se lihan mieli niinkään katoa. Monet ajattelee, että heti kun ihminen kuolee, niin lihan mieli katoaa ihan saman tien. Voi kun katoaisikin. Mutta Raamattu kertoo tässä meille jotain ihan muuta.
Ja sen takia meidän kannattaa tutkia tätä Kristuksen tuomioistuinta pikkusen tarkemmin ja mennä vähän pintaa syvemmälle. Roomalaiskirje luku 14 sanoo näin. 14 ja jae 10. Tässä puhutaan ihan samasta aiheesta. Mutta sinä, minkä tähden sinä tuomitset veljesi? Taikka sinä toinen, minkä tähden sinä halveksit veljesi? Sillä kaikki meidät, jälleen puhutaan uskovista, asetetaan Jumalan tuomioistuimen eteen. Sillä kirjoitettu on, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, minun edessäni pitää jokaisen polven notkistumaan ja jokaisen kielen ylistämään Jumalaa. Niin on siis meidän jokaisen tehtävä Jumalalle tili itsestämme. Tämä tili on mielenkiintoinen sana, se on logos. Ja myöskin Jeesuksesta käytetään samaa sanaa, logos. Hän on logos, hän on sana, eikö niin, koska logos on sana, se on kirjoitettu sana. Eli mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikkien meidän on tehtävä tili Kristuksen edessä siitä, minkä verran hän on saanut kirjoittaa meidän sydämeemme Jumalan sanaa. Ja tästä on kysymys. Tämä on seuraava. Ja valitettavasti noi ei nyt tosiaan kunnolla näy. Tuo on vähän tumma tausta, mutta mä en taas tajunnut, että näin voi käydä. Okei. Sillä kaikkein meidän pitää ilmestymään Kristuksen tuomioistuimen eteen. Se sana tuomioistuin on beema. Se tarkoittaa porras, askelmaa, palkinto, koroketta. Ja tämä Kristuksen tuomioistuimen on, siinä nähdään, kun me menemme Kristuksen tuomioistuimen eteen, niin tuli. Koska meidän Jumalamme on kuluttava tuli, ja me olemme tulen kansaa, me olemme tulesta syntyneitä, ja jos tuli saa polttaa jo meidän elämän aikana meistä pois kaiken sen, mikä ei tulta kestä, niin silloin, ystävät, on hyvin vähän tuomittavaa rajan takana. Kun se on, niin kaikki on tuomittu täällä elämän aikana. Ja siitäkin me puhutaan vähän enemmän kohta. Eli se, mikä kestää tulta, se on sinun palkkasi. Se, mikä Kristus on saanut tehtyä sinun sydämeesi Pyhän Hengen voimalla, niin se on sinun palkkasi. Ensimmäinen korintolaiskirje 3.13 kertoo meille Kristuksen tuomioistuimesta. Sillä muuta perustusta ei kukaan voi panna kuin mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus. Ja tämä tarkoittaa uudesti syntymistä. Se on perusta. Kun me tullaan uskoon, se on meidän rakennuksemme perusta, kun me uudesti synnymme, ja se perusta on Jeesus Kristus. Mutta sen jälkeen Pyhä Henki alkaa rakentamaan tälle Kristusperustalle, tälle uudesti syntymisen perustalle. Ja täällä sanotaan näin, jos joku rakentaa tälle perustalle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, siis sellaisesta Jumalan sanan ohjaamasta rakennusmateriaalista, että tulee tämä rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys. Nämä on niitä rakennusmateriaaleja, millä rakennetaan Jumalan tahdon mukainen talo, että niistä tulee Kristuksen kaltaisia, eikö niin? Mutta sitten joku voi rakentaa, joku uskova voi rakentaa myöskin puusta, heinistä tai oljista, valheesta, kateudesta, pahan puhumisesta ja kaikista tällaisesta huonosta materiaalista, eikö vaan? Niin kunkin teko on tuleva näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä, joka tulessa ilmestyy ja tuli on koetteleva, minkälainen kunkin teko on. Eli tämä päivä, joka tulessa ilmestyy, on Kristuksen tuomioistuin. Se on se beema, se on se porras askelma. Siinä nähdään, että kuinka korkealle me olemme Kristuksen kanssa nousseet tällä elämäntiellä, niin kuin puhuttiin tästä vähän viime kerralla. Ja se on meidän palkintomme, Kristuksen aikaansaama rakennus, Kristuksen aikaansaama teko meidän elämässämme. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, on hän saava palkan. Eli juuri tämä jalokivistä ja kullasta ja hopeasta tehty rakennus kestää, koska ne kaikki materiaalit kestää tulta, eikö vaan? Mutta sitten taas nämä muut materiaalit ei kestä tulta. Mutta jos jonkun tekemä palaa, joutuu hän vahinkoon.
mutta hän itse on pelastuva, ikään kuin tulen lävitse, koska on uudesti syntynyt. Niin hän on pelastuva ikään kuin tulen lävitse. Eli se päivä, joka tulessa ilmestyy, niin monet ajattelee, että hetkinen, ei meille semmoista päivää tule, koska mehän elämme jo Pyhän Hengen tulessa. Jos elät nyt jo Pyhän Hengen tulessa, niin halleluja, mahtavaa, koska tuli kuluttaa sua koko ajan, puhdistaa sua koko ajan. Mutta oletteko huomannut, kaikki uskovat eivät elä Pyhän Hengen tulessa. Ja tämä on se ongelma, kun he kuolevat, niin silloin tulee se päivä, joka tulessa ilmestyy. Myös kuolin päivä on päivä, joka tulessa ilmestyy. Myös Herran päivä on päivä, joka tulessa ilmestyy. Se kertoo monista asioista. Ja sen tähden uskovat on tulen kansaa ja tuli aina koettelee meitä, minkälainen kunkin teko on. Ja kun tuli tulee meidän elämäämme, niin se voi tuoda meidän elämäämme kärsimyksiä, sairauksia, onnettomuuksia, vaikeuksia ja ainakin vihollisen vastustusta. Se on aivan varma, sitä tulee. Silloin tulee tuli meidän elämäämme ja se koettelee. Ja kun meille tulee oikein vaikeita meidän elämään, niin silloinhan vasta me nähdään, minkälaisia me itse ollaan, eikö vaan? Silloin kun on hyvät päivät ja ei ole sairauksia, ei ole kipua, ei ole ongelmia ja koirakaan ei kenkkuile, niin silloin on kaikki hyvin ja ei ole mitään ongelmia, eikö niin? Mutta sitten kun tulee vaikeuksia, kipuja, sairauksia, on nukuttu huonosti ja on syöty huonosti ja kaikki on huonosti, niin sitten tulee se todellinen luonne esiin. Ja se on hyvä, sen pitääkin tulla silloin esiin. Silloin me vasta nähdään, että hetkinen, toi ei ole Kristuksen kaltaisuutta. Tuosta pitää päästä eroon, eikö niin? Eli on tärkeää, että tuli nostaa esiin meissä sen käärmen luonteen. Aivan niin kuin oli se Paavali siellä, oliko se siellä Maltan saarella, hän heitti jotakin risuja tuleen ja siellä nousi käärme ja puri häntä käteen. Tuli paljastaa käärmeen, tuli paljastaa meissä olevan vanhan inhimillisen luonnon, ja se on hyvä, sen pitääkin paljastaa. Suuri ongelma uskovien ajatusmaailmassa tänä aikana on se, että kun ihminen kuolee, niin uskova pääsee pälkähdettä saman tien, että hän ei joudu vastaamaan teoistaan ollenkaan enää rajan takana, vaan kaikki on unohdettu. Se on pettymys. Aivan varmasti voitte heittää mua joka ikinen tomaatilla, jos näin tulee. Ei tule. Mutta se palkkatuomioistuin on siellä rajan takana ja se on tulinen istuin. Kunkin teko on tuleva näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä, joka tulessa ilmestyy. Ja nyt meidän dian vaihtaja häipyy johonkin. Niin, Matti varmaan lähti jo. Hänet temmattiin. Joo, näin on. Nyt Mauri sieltä vaihtaa seuraavan. Ja. Nyt sitten apostolien teoissa me nähdään toisessa luvussa, että myöskin herätys on tulessa ilmestyvä päivä. Eikö ollutkin ensimmäisenä helluntaina siellä, kun viikkojuhla muuttui helluntaiksi ja siellä rukoiltiin ja sitten Pyhän Hengen tuli laskeutui. Kun helluntaipäivä oli tullut, olivat ne kaikki yhdessä koolla ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat, asettuvat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki Pyhällä Hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Tuli, laskeutui. Eli nyt myöskin kun tulee herätys ja kun tulee Jumalan voimavaikutukset seurakunnan keskelle, niin sitä seuraa Kristuksen tuomioistuimen tuleminen myöskin tänne uskovien keskelle. Aivan eri tavalla kuin nyt. Nyt me emme ole nähneet mitään nopeita tuomioita seurakunnan keskellä. Mutta silloin kun oli alkuseurakunnan aika ja tuli vähänkin vilppiä sinne seurakunnan keskelle, niin mitä tapahtuikaan? Apostolien tekojen luvussa 5, eräs mies nimeltä Ananias ja vaimonsa Safira myivät maatilan ja mies jätti vaimonsa tieten osan hinnasta. Osa näin toi ja pani apostolien jalkojen juureen, mutta
Pietari sanoi, Ananias, miksi on saatana täyttänyt sinun sydämesi? Niin, että koitit pettää pyhää henkeä. Eli sielun vihollinen oli sielläkin alkuseurakunnan keskellä ja heitti ajatuksen Ananias-nimisen miehen mieleen, että hei, tuo vaan sitä rahaa sinne apostolien keskelle ja vähän näyttelet nyt ja kerrot, että tämä on se koko summa ja voit vähän korottaa itseäsi ja pieni vilppi, eihän se nyt haittaa. Mutta Pietari sanoo näin, eikö se myymätönä ollut sinun omasi, eikö myynnin jälkeenkin se hinta ollut sinun, miksi päätit sydämessäsi tämän teille, että sinä olet valehdellut ihmisille vai Jumalalle? Ystävät, onko seurakunnassa tällä hetkellä näin pientä vilppiä? Mä luulen, että on paljon isompia asioita. Eli nyt jos Jumalan voima ja tuli laskeutuu seurakunnan keskelle, niin tuomio tulee nopeasti ja aivan tämänkin seurauksena, kun Ananias kuuli nämä sanat, kaatui ja maan heitti henkensä ja suuri pelko valtasi kaikki, jotka sen kuulivat. Eli me nähdään tässä, että Kristuksen tuomioistuin toteutui Pietarin sanojen kautta. Kristuksen tuomioistuin oli tullut maan päälle ja se tulee silloin, kun voimavaikutukset tulevat seurakuntaan. Eli mä en usko ollenkaan sellaisiin voimavaikutuksiin, missä kultapylyä sataa ja ihmiset iloitsee ja on vilppiä elämässä ja höyheniä tulee ja ei mitään tapahdu. Ei minkäännäköiseen tuomiota näy. Ystävät, se ei ole aitoa. Aito Jumalan läsnäolo on se, että siellä tuomitaan syntiä. Ihmiset tulee synnin tunto elämään. Ja sen tähden Luukas 22.30 täällä Herra itse sanoo Pietarille näin. Minä säädän teille niin kuin minun isäni on minulle säätänyt kuninkaallisen vallan. Niin, että te saatte syödä ja juoda minun pöydässäni, minun valtakunnassani ja istua valtaistuimilla ja tuomita Israelin 12 suukuntaa. Tässä Pietari tuomitsee. Pietari välittää tuomion sanat. Tämä on Kristuksen tuomioistuin maan päällä. Ystävät, me saamme nähdä tämän ihan kohta. Kyllä. Ihan kohta. Se tulee. Ihan kohta tulee voimavaikutukset, tulee seurakuntaa, voimavaikutukset tulee tähän maailmaan ihan erityisellä tavalla. Ja aito tuli on siellä, missä ihmiset ensin näkevät syntinsä, tehkää parannus sillä taivasten valtakuntaa tullut lähelle. Ja siinä on aito Kristuksen tuomioistuin. Se on tullut silloin maan päälle. Se on aitoa, se on totta. Ja sen jälkeen sairaat paranee, riivaajat lähtee ja tapahtuu ihmeitä ja tunnustekoja. Ja sen tähden, jos me ajatellaan, mitä vanhan liiton aikana tapahtui, ilmestysmaja, jonka Mooses rakennutti Jumalan ohjaamana erämaahan, niin siellä oli Jumalan läsnäolo koko ajan. Lakkaamatta oli siellä Jumalan kabod, kirkkauden pilvi, joka lepäsi ilmestysmäen yllä, ja se oli Jumalan ja Kristuksen tuomioistuin. Ja neljäs Mooseksen kirja kertoo tapauksesta, missä on vilppiä ja panettelua, pahan puumista seurakunnassa. Mutta Miriam ja Aaron parjasivat Moosesta etiopialaisen naisen tähden, jonka hän oli ottanut vaimokseen, sillä hän oli ottanut vaimokseen etiopialaisen naisen. Ja he sanoivat, ainoastaan Mooseksen kauttako Herra puhuu, eikö hän puhu myös meidän kauttamme. Kateus. Valtataistelu seurakunnassa. Oletteko koskaan kuulla, että tämmöistä olisi tapahtunut? Ei kai sentään. Ja Herra kuuli sen. Mutta Mooses oli sangen nöyrä mies. Se sana hebreaksi on aniv, joka tarkoittaa myöskin sangen ahdistettu mies. Sillä Mooses oli nöyrempi tai ahdistetumpi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. Eli ajatelkaa nyt.
Koska hän oli johtaja, niin Mirjam ja Aaron ajattelivat, että vau, mahtava, kaikki katsoo Moosesta vähän ylöspäin, on se mahtavaa olla johtaja, niin, mutta kun hän oli kaikkein ahdistetuin mies maan päällä. Eli johtaminen tuo vastuun, johtaminen tuo ahdistukseen. Mooses joutui kantamaan näiden syntitaakkaa, kun joku siellä nousi kapinaa Jumalaa vastaan, niin Mooses tunsi sen hengessään. Hän joutui kantamaan niitä ahdistuksia. Ei ole helppoa olla johtaja. Ei todellakaan. Ja Mooseksen elämästä sen näkyi 40 vuotta. Hän valitti monta kertaa ja vastuuta jaettiin 70 vanhimmalle ja näin poispäin. Niin Herra sanoi äkisti Moosekselle ja Aaronille ja Mirjamille, menkää te kaikki kolme ilmestysvajalle, ja he menivät kaikki kolme sinne. Silloin Herra astui alas pilven patsaassa, asettui majan ovelle ja kutsui Aaronia ja Mirjamia. Molemmat menivät sinne. Ja nyt Herra kertoo tästä profeetan ja Mooseksen uskollisuudesta, ja sen tähden Mooses saa puhua Herran kanssa kasvoista kasvoihin. Ja hän sanoo vielä Mirjamille ja Aaronille, että miksi ette pelänneet puhua minun palvelijani Moosesta vastaan. Herra itse puolustaa. Miksi? Koska tuomioistuin oli maan päällä. Jumalan läsnäolo oli niin voimakkaasti maan päällä. Ystävät, kun Jumalan läsnäolo tulee seurakuntaan voimalla, niin myöskin tuomioistuin tulee seurakunnan keskelle silloin. Ja tämä on äärettömän tärkeä muistaa. Herran viha syttyi heitä kohta ja hän meni pois. Kun pilvi oli poistunut majan päältä, niin katso, Mirjam oli lumivalkea spitaalista, ja Aaron kääntyi Mirjamiin päin ja katso, tämä oli spitaalinen. Ja me nähdään, että tässä oli tuomioistuin, Kristuksen tuomioistuin maan päällä. Otetaan seuraava. Ja sen tähden, nyt täytyy meidän muistaa se, että Kristus on myös armoistuin. Täällä sanotaan roomalaiskirjeessä luvussa 3 ja jakeessa 25, tai oikeastaan meillä on jakeen 24, jotka saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen vereensä osoittaaksensa vanhurskauttaan, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Eli Kristus on nyt armoistuin, ja sen tähden ihminen, joka itse tuomitsee itsensä, niin hän ei enää joudu tuomittavaksi. Tämä on tärkeä muistaa, ja me äsken kuultiin nämä ehtoollisen asettamissanat 1.11, ja mennään vielä sinne, koska me luetaan nämä sanat vielä jakeesta 29 eteenpäin. Sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo tuomioksensa. Paavali viittaa tässä siihen, että siihen aikaan, kun oli näitä ehtoollisia ja illallisia, niin toiset toi omat ruokansa ja jotkut joi vähän liian paljon viiniä ja oli jopa humalassa. Tätä muuten me ei nähdä hyvin paljon täällä uskovien keskuudessa, mutta sitä oli korintolaisten keskuudessa, että joku oli jopa nälissään ja toinen söi liikaa ja joku oli humalassa ja toinen katteli vierestä, niin Paavali sanoi, että tämän kaltainen peli ei vetele seurakunnassa, että se ei käy. Ja tämä on kelvottomasti syömistä, ehtoollisleivän syömistä ja Jeesuksen veren juomista. Ja koetelkoon siis ihminen itseänsä ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta. Sillä joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista, muusta syö ja juo tuomioksensa. Sen tähden onkin teidän joukossanne paljon heikkoja ja sairaita ja moni on nukkunut pois. Huomaatteko, miksi on heikkoja ja sairaita ja moni on jopa kuollut? Koska uskovat tulee Kristuksen tuomioistuimen eteen. Ja tästä on kysymys. Mutta hyvä uutinen on tämä. Jos me tutkisimme itseämme, tai toinen käännös sanoo diakriino, sana on diakriino, jos me tuomitsemme itsemme, ei meitä tuomita.
Kaikilla niillä elämän osa-alueilla, joilla sinä olet tuominut itsesi ja tehnyt parannuksen, sinua ei enää tuomita. Yksi aamen tuli. Aamen. Ajattelet, eikö ole hyvä uutinen? Sä siirryt rajan taakse, sä menet Kristuksen tuomioistuimen eteen sinne Kristuksen tuleen. Ja se tuli paljastaa sun elämäsi, ton mä tuomitsin. Ton synnin mä tuomitsin, joo mä tiedostin, että mulla oli ylpeyttä, mä tiedostin, että mulla oli pahan puhumista, mä tein parannuksen siitä, mä tein sinä ja sinä vuonna parannuksen siitä, mä en enää puhu siitä pahaa, mä olen nyt jo pistänyt vähän ja rukoilen, että Herra pistä mun suuhuni vartija, niin kaikki tämä on jo käsitelty elämän aikana, tuli on polttanut sen pois, sehän on mahtavaa, ei sitä silloin enää siellä tarvitse käsitellä, silloin sä oot jo vapaa siitä. Mutta jos me kuolemme syntikuorman kanssa uskovina, niin ei kannata pettää itsensä ja ajatella, että se kaikki jää tänne näin ja sitten siirrytään toiselle kuolemaan vapaa. Ei, ne pitää käsitellä, eihän me muuten opittaisi yhtään mitään. Ajattele, jos joku... Esimerkiksi pieni vauva, niin kuin alussa täällä keskusteltiin muutamien kanssa. Jos pieni vauva kuolee, niin kyllä hän siellä joutuu rajan takana kasvamaan ja oppimaan, eikö vaan? Eihän kukaan ole pieni vauva, pikku vauva ikuisuuden. Kyllä sitä rupeaisi ottaa jo pattiin siinä vaiheessa. Eks mä kasva täällä ollenkaan? Totta kai se kasvaa. Ja sen takia, ystävät, rajan takana on myöskin kasvua, rajan takana täytyy oppia asioita, oppiminen jatkuu, kasvu jatkuu, mutta jos me kasvamme ja tuomitsemme itsemme jo tämän elämän aikana ja kasvamme, niin me ei joudu käsittelemään niitä asioita enää siellä rajan takana, siellä Kristuksen tuomioistuimen edessä ja Kristuksen tuomioistuimella. Ja sen tähden, kun... Me olemme itse tuominneet itsemme, kun me olemme ristin kantajia, niin me kohtaamme Kristuksen armoistuimen. Ei tuomioistuimen, vaan armoistuimen. Jos me itse tuomitsemme itsemme, niin silloin Kristus on meille armoistuin. Tämä on se hyvä uutinen. Amen. Kysymys on ne kaikki, kun aportoitu ihan viimeinen, että me suoraan. Ne, jotka on aportoitu ja ne pikkuvauvoja, niin kyllä nekin siellä joutuu kasvamaan siellä. Siellä ei ole mitään syntiä. Ei ole mitään syntiä, mutta ei ole myöskään mitään kasvua. Jos me ajatellaan Aadamia ja Eevaa, jotka oli paratiissa, he olivat täyskokoisia pikkuvauvoja. Aivan pieniä vauvoja. Ei ollut mitään tietoa. He eivät pitänyt syödä elämän puusta ja kasvaa siellä ja sen tähden ei kysymys ei ole pelkästään synnistä, vaan kysymys on kasvusta. Joo, ja siinä tulee juuri tämä perisyntikysymys, mutta niin. Siihen ei mennä nyt. Joo, otetaan seuraava. Ja nyt sitten, kun me katsotaan Herranpäivää, nyt mä siirryn Herranpäivään, nyt mä en puhu enää siitä, että tulee Kristuksen tuomioistuin kuoleman jälkeen. Mä puhun siitä, että Herranpäivä tuo Kristuksen tuomioistuimen seurakunnan keskelle ja tulee tuomiot seurakunnan keskelle. Mä väitän, ystävät, me tulemme näkemään Kristuksen tuomioistuimen keskuudessamme. Me tulemme näkemään, kuinka kirkkaus tulee seurakunnan keskellä niin suureksi, että me näemme syntimme, me näemme siellä todella tarkkaan, minkälaisia me olemme. Se on vähän niin kuin me oltaisiin eletty jossakin huoneessa, jossa on vähän hämärää. Ja yhtäkkiä sitten meillä avautuu ovi ja me siirrymme toiseen huoneeseen, missä on kirkas valo. Sitten yhtäkkiä mä ajattelin siellä hämärässä huoneessa, että kaikki on hyvin, että ei mitään ongelmaa, eihän mun elämässäni ole mitään vikaa. Mutta sitten kun siirrytään siihen toiseen huoneeseen, missä on kirkas valo, silloin ihminen näkee itsensä ihan uudella tavalla, eikö vaan? Ja tätä mä odotan seuraavaksi. Apostolien teot luku 17 ja 31, täällä sanotaan näin. 17 ja 31. Sillä hän on säätänyt päivän, Jumala on säätänyt päivän jona, hän on tuomitseva maanpiirin vanhurskaudessa sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt. Ja me tiedetään, kuka tämä mies on. Ja hän on antanut kaikille siitä vakuuden herättämällä hänet kuolleista.
Roomalaiskirje 2.16 kertoo tästä samasta, että tulee viimeinen päivä, Herran päivä, tuomion päivä. Ja sinä päivänä Jumala tuomitsee. Ja kohta mä haluan tuoda joitakin asioita vähän tarkemmin esiin. Sinä päivänä, jona Jumala on tuomitseva ihmisten salaisuudet Kristuksen Jeesuksen kautta minun evankeliumini mukaan. Hebrealaiskirja 10.30 sanoo näin. Sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava ja vielä Herra on tuomitseva kansansa. Herra on tuomitseva kansansa. Monet unohtaa nämä asiat ja ajattelee, että hei, mä oon jo Jumalan lapsi, ei mua enää tuomita, koska Jeesus tuomittiin jo, ei mua enää tuomita. Kyllä, Jeesus tuomittiin, jotta minä saisin ikuisen elämän, jotta minä voisin uudesti syntyä, mutta minun tulee tuomita oma lihani. Minun tulee ottaa joka päivä ristini ja seurata Jeesusta, jotta minun lihani olisi Kristuksen tuomioistuimen edessä joka päivä. Niin minun henkeni voi olla Kristuksen armoistuimen edessä joka päivä, eikö niin? Aamen. Kyllä meidän liha on, se on vähän semmoinen kurja olento, se tässä tahtoo mukana roikkua. Mutta ei sen tarvi, ei meidän tarvi antaa sen elää. Me voidaan aamusta saakka, että Jeesus, Jeesuksen nimessä liha säjätään sänkyyn. Ja minä nousen hengessä, pyhässä hengessä ja elän Kristuksessa tätä elämää. Ja liha sä pysyt siinä tai turpiin tulee. Se on muuten ainoa, jolle voi vetää turpiin, niin se on se oma liha. Ei muille. Onko vähän karkeita puhetta? Nyt täytyy tehdä vähän parannusta jo. Elikkä minä väitän näin, ystävät, mä esitän väittämän teille, että Herra tuomitsee oman kansansa seurakuntansa ennen hääjuhlan alkua ja ylösottoa. Mä väitän näin. Ja jokaiselle maksetaan tekojensa mukaan. Ja sen jälkeen seurakunta otetaan pois, kun se on pukeutunut hääpukuun. Mä väitän vielä, ystävät, näin, että vanhurskauden vaatteet annetaan jokaiselle, joka on uudesti syntynyt ja usko on tullut, mutta hääpuku on vielä enemmän. Morsiamen hääpuku on vielä enemmän. Se on suurta kirkkautta, joka morsiamesta alkaa näkymään, joka saa aikaan sen, että morsian saa valtavan halun päästä kotiin. Nimittäin ilmestyskirjassa sanotaan meille ihan suoraan, näin ilmestyskirjassa luvussa 19.7. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Eli jotain tarvii tapahtua, eikö vaan? Eli jotain tarvii tapahtua. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen, ja se liina on pyhien vanhurskautus. Mutta morsiamme ja Jumalan lapsillahan on jo vanhurskauden vaatteet. Mutta tässä sanotaan, että morsian valmistautuu ja pukeutuu sellaiseen vanhurskauden liinavaatteeseen, että kirkkaus näkyy ulospäin. Että näkyy seurakunnasta, että nyt tämä on puhdistettu joukko. Nyt tämä on erotettu joukko. Nyt tämä ei ole enää samanlainen kuin muut kansat. Tämä on pyhä ja puhdas joukko. Ja mä uskon, että tällaisen seurakunnan Kristus hakee pois, kun tämä on seurakunta. Ja sen tähden ensimmäinen Pietari kirja 4.17 sanoo näin, sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuulijaiset? Eli Herra tuomitsee kansansa ja tuomiot alkaa aina Jumalan huoneesta ensin. Ja tämän tähden mä itse en usko siihen. Mä tiedän nyt, että joidenkin niska alkaa pelottaa, kun mä sanon tämän. Mutta minä en usko siihen, että se koko seurakunta temmataan pois Herranpäivän alussa. Minä uskon, että seurakunta temmataan pois Herranpäivän puolivälissä. Ja sitten alkaa Antikristuksen aika. Me emme ole siellä. Vaan ihan samaa mieltä kuin Seijan laulun sanat oli, mistä me laulettiin. Me emme ole täällä, kun seurakunta otetaan pois.
niin poistuu se, mikä vielä pidättää, ja sen jälkeen Antikristus ja pahuus pääsee täyteen valtaan, ja Antikristus saa hallita täällä 3,5 vuotta, niin kuin Danielin kirja kertoo meille. Mutta minä uskon, että Herra tulee niin kuin juutalaiseen häätraditioon kuuluu hakemaan morsiamen kotoa. Tämä on juutalainen häätraditio. Ja nyt mä vielä perustelen teille sanalla. Täällä toinen tessalonikalaiskirje kertoo meille 1:6. Ja tämä on tärkeä kohta. Täällä sanotaan näin. Jumala katsoo oikeaksi kostaa ahdistuksella niille, jotka teitä ahdistavat. Ja antaa teille, joita ahdistetaan, levon yhdessä meidän kanssamme, kun Herra Jeesus ilmestyy taivaasta voimansa enkelien kanssa. Tulen liekissä ja kostaan niille, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä ole kuuliaisia meidän Herramme Jeesuksen evankeliumille. Heitä kohtaa silloin rangaistukseksi iankaikkinen kadotus Herran kasvoista ja hänen voimansa kirkkaudesta. Unakaa tämä jää 10 tarkkaan. Kun hän sinä päivänä, jälleen sinä päivänä, siis Herran päivänä, tuomioiden päivänä, päivänä, jolloin Kristuksen tuomioistuin laskeutuu maan päälle. Kun hän sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä. Tämä on morsiamen pukeutumista hääpukuun, että hän kirkastuu pyhissänsä ja olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa. Käänny naapurin puoleen ja sano, hän puhuu sinusta. Hän puhuu sinusta! Kun sinä päivänä tulee, että hän kirkastuisi pyhissänsä, olisi ihmeteltävä kaikissa uskovissa, sillä te olette uskoneet meidän todistuksemme. Niin tässä me nähdään, että seurakunta on täällä, kun hän tulee. Ja seurakunta kirkastuu ja rakastuu ja sanoo, että hei, nyt tämä paikka on kyllä aika arvoton, mä haluan kotiin. Joo. Eli tulee palkaksi hääpuku, mutta tuomio alkaa Jumalan huoneesta. Ja otetaan seuraava ajatus. Ja nyt mä näytän teille täällä ilmestyskirjasta, joka puhuu kokonaisuudessaan Herran päivästä, muutaman kohdan. Katso, minä tulen pian, tai minä tulen yhtäkkiä äkisti, odottamatta, ja minun palkkani on minun kanssani, sanoi Herra, antaakseni kullekin hänen tekojensa mukaan. Ja tässä puhutaan nyt, me näemme täällä ihmisenpojan muotoinen liikkuu 7 kultaisen lampunjalan keskellä. Ja se lampunjalka on Kristuksen seurakunta. Eikö olekin? Halleluja. Kristuksen 7 seurakuntaa. Ja mikä on hänen sanomansa lopun ajan seurakunnalle, jota me olemme tällä hetkellä? Mikä on hänen sanomansa? Kuunnelkaapa tarkkaan. Ensin hän sanoo Efeson seurakunnalle näin. Se minulla on sinua vastaan, että olet hylännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut, ja tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja, mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampujalkasi pois paikaltaan, ellei tee parannusta. Eikö tämä ole Kristuksen tuomioistuin? Työnnän lampun jalkasi nurin, ellei tee parannusta. Omista teoista, omavoimaista teoista, ensirakkaus on kadonnut, koska on ollut suuri luopumus tässä. Ja me nähdään, että tämmöinen Efeson seurakunnan ongelma on, löytyy kaikista kaupungeista Suomessakin. Kaikista seurakunnista on niitä ihmisiä, joilla ei ole sitä ensirakkautta enää. Mutta Jeesus sanoo nämä siksi, että me voisimme tehdä parannuksen. Ei hän huviksensa ja mieli halustaan kaatele niitä lampunjalkoja. Hän haluaa, että me teemme parannuksen ja että meidän lampunjalka pysyy pystyssä, eikö vaan? Sen jälkeen puhuu Pergamon seurakunnalle. Ja hän sanoo täällä näin, että niin
on myös, mutta vähän on minulla sinua vastaan siellä. Sinulla on niitä, jotka pitävät kiinni Bileamin opista, hänen, joka opetti valkia virittämään Israelin lapsille sen viettelyksen, että söisivät epäjumalille uhrattua ja haureutta harjoittaisivat. Niin on myös sinulla niitä, jotka samoin pitävät kiinni Nikolaitain opista. Tee siis parannus, mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi pian ja sodin heitä vastaan suuni miekalla. Kristuksen tuomio istui maan päällä seurakunnan keskellä lopun aikana viimeisenä päivinä, silloin kun Herran päivä alkaa, nämä tuomiot tulevat toteutumaan. Työtiirron seurakunnalla, mä en mieti tällä kertaa tarkemmin mikä on Bileamin oppi ja Nikolaitain oppi, vaan yksinkertaisesti haluan vaan näyttää teille sen, että todellakin Kristuksen seurakunta, 7 seurakuntaa tulee kokemaan puhdistuksen Herran päivänä. Herran päivän alussa, ilmestyskirjan alussa. Ja Työtiirron seurakunnan ongelma täällä on se, että siellä oli henkilö Isebel, joka sanoi itseään profeetaksi, opetti ja eksytti Herran palvelijoita harjoittamaan haureutta syömään epäjumalille uhrattua. Ja minä olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, mutta hän ei tahdo parannusta tehdä eikä luopua haureudestaan. Katso, minä syöksen hänen tautivuoteeseen, jälleen Kristuksen tuomio istui maan päällä seurakunnan keskellä. Ja ne, jotka hänen kanssaan tekevät huorin, minä syöksyn suureen ahdistukseen, jos eivät tee parannusta ja luovu hänen teoistaan. Ja hänen lapsensa minä tappamalla tapan. Eikö se ole aika kovia sanoja? Nyt puhutaan Kristuksen tuomioistumista. Hänen lapsensa minä tappamalla tapan, ja kaikki seurakunnat saavat tuntea, että minä olen se, joka tutkii munaskuut ja sydämet, ja minä annan teille kullekin tekojenne mukaan. Ja tällä me nähdään Sardien seurakunnan kohdalla näin, että sinulla on se nimi, että elät, koska Sardie tarkoittaa puhdistusta ja perkaamista. Sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Herää valvomaan ja vahvista jäljelle jääneet ja niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan, sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydelliseksi Jumalan edessä. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, ota sitä vaaria ja tee parannus, jos et valvo. Niin minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Huomaatteko, Kristukseen tuomioistuin maan päällä, seurakunnan keskellä. Tämä puhdistus on ystävät tulossa. Tämä puhdistus on tulossa. Vaikka monet eivät siihen usko, koska monet ajattelee niin näinä aikoina, että seurakunta on aina ylösotto valmis. Niin, mutta Raamattu ei puhu siitä ollenkaan. Raamattu puhuu täysin tätä ajatusmalleja vastaan. Vielä on yksi Laodikean seurakunta, joka oli kaikkein pahin. Nimittäin sille sanottiin, että minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä eikä palava. Oi, jospa olisit kylmä tai palava. Koska kylmä ihminen kaipaa tulta, eikö niin? Palava tietää, että mä palan, mä rakastan Jeesusta. Kylmä taas tietää, että ei, mä oon tosi kylmä. Mä olen kuin jääkalikka, mutta penseä ihminen, penseä uskova elää harmaalla alueella. Hän ei tiedä, millainen hän on. Hän on välinpitämätön, hän on kaikki tietävä ja hän ajattelee, että mulla on jo kaikki. Ja sen tähden sanoo, että nyt koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinun suustani ulos. Sillä sinä sanot, minä olen rikas, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse, että tiedät, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. Ja me nähdään tästä ystävät se, että tuomioistuin on tullut seurakunnan keskelle. Mutta jos sinä olet tuominut itsesi ja sä rakastat Herraa sydämestäsi, niin Herran tuloimus on mahtava asia, ei kokki. Se on mahtava asia, ei se mikään rangaistus, se on ilon päivä, mutta se on paha päivä niille, jotka elää vilpissä. Tämä on se sanoman ydin. Minä ainakin odotan sydämestäni Jeesusta koko ajan, että Herra tule pian. Me halutaan nähdä sun voimas, me halutaan nähdä sun voimalaitoksessa seurakunnan keskellä. Me halutaan nähdä tää elokorjuu vielä. Me halutaan olla mukana siellä. Mä haluan kantaa Herran sirppiä vielä. Mä haluan päästä omalle elokorjuu alueelle, niin varmaan kuka haluaa, kuka muu haluaa. Joo. Tää on vielä yksi ajatus. Ja se on täällä. Kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan,
silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Tämä on Kristuksen tuomioistuin maan päällä. Hänen eteensä kootaan kaikki kansat, ja hän erottaa toiset toisista niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Tiedätkö, mä sanon nyt sellaisen lauseen, mikä mulle sanottiin, kun mä olin rukouksessa tässä ihan pari viikkoa sitten. Mulle sanottiin näin. Tänä kesänä Kristuksen maanpäällinen seurakunta jakautuu kahtia. Tänä kesänä. No nyt nähdään, jos se oli Herrasta, niin se toteutuu. Jos se ei ollut Herrasta, niin se ei toteudu. Kaikki pitää koetella. Mutta tämä ajatus oli sananmukainen, koska täällä kerrotaan näin, että kun ihmisen poika tulee, hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle maan päällä. Ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat. Hän erottaa toiset toisista, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle puolelle, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoi oikealla puolella oleville, tiedätkö, yleisin käsitys tästä kohdasta on se, että tämä on kansojen tuomioistuin, ja tämä tapahtuu vasta Harmageddonin sodan jälkeen. Tämä on yleisin opetus. Mutta minä väitän, että tämä puhuu seurakunnasta, Herran päivän alussa. Voi olla, että se puhuu myös kansojen tuomioistuin, en mä sano sitä vastaan, mutta mä väitän, että tämä puhuu, koska tämä puhuu vanhurskaista ja jumalattomista. Silloin kuningas sanoo oikealla puolella oleville, tulkaa minun isäni siunatut. Omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä, te annoitte minulle syötävää, minun oli jano, te annoitte minulle juotavaa. Minä olin outo, te olitte minut huoneeseenne. Minä olin alaston, te vaaditte minut. Minä sairastin. Eikö se ole muuten merkillistä, että Jeesuskin sairasti omissaan? Minä sairastin. Ja te kävitte minua katsomassa, minä olin vankeudessa ja te tulitte minun tyköni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua ja janoisimme ja annoimme sinulle juoda? Ja milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme tai alastona ja vaatetimme sinut? Ja milloin me näimme sinut sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi? Niin kuningas vastaa ja sanoi heille, totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, se te olette tehneet minulle. Ja me nähdään, että tämä on Kristuksen tuomioistuin seurakunnan keskellä. Erotetaan vuohet. Minkälaisia on vuohet? Ne on niitä, jotka puskee toisiaan, eikö ole? No niin, aina puskemassa. Aina puskemassa. Menepä kääntää vuohelle takapuolessa. Menepä tekemään se. Mä oon kertonut tämän jutun, tämä on huvittava juttu, mutta mä kerron teille sen vielä. Oli semmoinen maanviljelijä, se oli vähän kovempi ottaa avokasta. Silloin oli semmoinen puheenpoikainen, se meni sen eteen, se oli aina näin sille. Sen pää. Näin. Aina. No vuohi ajattelee, että mä kasvan tästä. Mä kasvan. Eräänä päivänä se oli ympäri päissään, se maanviljelijä siellä ja korjaamassa aitaa ja maaksi onnekseen aidan sisäpuolella. Ja vuohi oli siellä. Hänes kokonaan ajattelee, että minun hetkeni, minun päiväni on tullut. Ja kaveri oli pystyssä siellä ja vuohi ajatteli, vau, maalitaulukin tarjoaa vielä. Ja tuli täysillä. Ja se tuli niin lujaa, että tämä maanviljelijä löi pääsien tolppaa ja taju pois saman tien. Ja sitten se oli siellä, makasi ja taju alkoi palaamaan hiljalleen ja katsoi, niin vuohi oli siellä ja uudestaan ottamassa vauhtia. Mutta ymmärrät, että vuohet on tällaisia. Vuohet on puskemassa muita, mutta lampaat on hiljaisia ja nöyriä, eikö niin? Ja lammas kreikan kielellä on probaton, se tarkoittaa eteenpäin menevä. Eteenpäin menevä. Lampaat syö, ne syö ja syö ja syö. Ja ne on mahtavia ruohonleikkureita. Jos et jaksa leikata ruohoa, niin on omaa lampaita. Mutta Raamattu kertoo meille muistakin kohdista, missä erotetaan niin lampaat vuohista. Niin Matteus 25 alussa kerrotaan, että tyhmät neitsyet erotetaan viisaista. Viisi tyhmää, viisi viisasta, eikö ole? No sitten Matteus 13.30 kertoo, että rikkavilja erotetaan vehnästä. Jälleen tämä jakautuminen.
tyhmät viisaista, rikkavilja vehnästä. Sitten kerrotaan Matteus 24, 45 ja 48, pahat palvelijat kerrotaan hyvistä palvelijoista. Tämä jakautuminen näkyy joka puolella, kun katsotaan näitä eskatologisia tai lopun aikaan liittyviä kohtia, niin tulee Kristuksen tuomioistuin maan päälle ja ero, jakautuminen. Tämä näkyy ihan selkeästi. Ja sen takia, ystävät, on tärkeää tietää, mitä on tulossa. Otetaan vielä viimeinen ajatus. Ja Matteus 22 kertoo meille, vielä vahvistaa tätä, mitä mä oon kertonut teille. Kuninkaan pojan häät. Matteus 22. Taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka laittoi häät pojallensa. Ja sitten hän lähetti ensimmäisiä kutsuvieraita ja kutsui niitä häihin, eli juutalaisia, mutta he eivät tahtoneet tulla. Ne hääjuhlat meni pieleen ja Jeesus tuomittiin ristille, Jeesus sovittiin iskunnan ja kuningas viastui, lähetti sotajoukkonsa, tuosi noin murhamiehet ja poltti heidän kaupunkiinsa, Jerusalem tuottui vuonna 70, sotapäällikkö Tiitus poltti sen. Sitten hän sanoi palvelijoille, häät ovat valmistut, mutta kutsutut eivät olleet arvollisia, menkää siis teidän risteyksiin, kutsukaa häihin, keitä tapaatte. Ja nyt tästä hääjuhlaan kutsumista on tapahtunut koko armotalouskauden ajan 2000 vuotta. Palvelijat menivät ulos teille ja kokosivat kaikki, keitä vain tapasivat, sekä pahat että hyvät. Seurakunnassa voi olla pahoja ja hyviä. Pahoja ei haittaa, jos sä oot uudesti syntynyt ja sä tiedät olevasi paha, niin silloin sä sanot, että Herra, mä tiedän, että mä oon paha ja mä haluan muuttua sun kaltaiseksi. Hyvät uskovat on niitä, jotka ovat jo muuttuneet Jeesuksen kaltaiseksi, eikö niin? Sekä pahat että hyvät. Tärkeintä on, että kun olemme uudesti syntyneitä Jumalan lapsia, niin silloin me saamme olla hääjuhlissa. Mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. Ystävät, tämä ei voi olla taivaassa. Kun taivaassa ei pääse kukaan, joka ei ole häät vaatteessa. Oletko samaa mieltä? Ja mä olen myös sitä mieltä, että Jeesus ei kertonut ontuvia vertauksia. Tämän täytyy puhua seurakunnasta. Tämän täytyy olla, missä kuningas on seurakunnan keskellä. Ja hän sanoi hänelle, ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle, vaikka sinulla ei ole häävaatteita, mutta hän jäi sanattomaksi. Kristuksen tuomio istui seurakunnan keskellä. Silloin, ja huomatkaa, että kuningas on itse paikalla. Ihmisen poika lampun jalkojen keskellä. Me väitän näin, että me saamme nähdä Jeesuksen vielä täällä seurakunnan keskellä. Koska hän tulee hakemaan morsiamen kotoa, niin kuin juutalaiseen häätraditioon kuuluu. Silloin kuningas sanoi palvelijoille, sitokaa hänen jalkansa ja kätensä ja heittäkää ne ulos pimeyteen, sillä siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Miksi? Siksi, koska Herran päivä on alkanut. Siksi, koska ihmiset on muuttunut pedoiksi. Siksi, koska tilanne on tullut todella pahaksi. Vielä pahemmaksi kuin nyt. Mutta seurakunnan keskellä, Jumalan kansan keskellä on kirkkaus, on Kristuksen kirkkaus. Ja vielä tulee viimeinen herätys. Aamen.